HJK-Karabahin-ottelun tuomari oli oikein hyvä, ja nyt mä kerron miksi, ja miksi me suomalaiset ei pärjätä fudiksessa. Mitä tää laituri ylipäänsä tekee ryntäämässä täällä laidan puolella näin kaukana, ja sit painiotteella tuosta kaato, vaarallisen hyökkäyksen katkaiseminen, selkeä keltainen kortti. No questions asked. Ja hei, kiinnitetään nyt tässä samalla huomioon siihen, että tämä kaveri olisi voinut seistä tämän tilanteen, mutta kun ne kädet on selässä, se tilanne kaadutaan. Selkeä keltainen, hyvin pelattu Karabahilta ja tuomarilta ihan oikea ratkaisu. Sitten tämä toinen keltainen. Hei, U6 jo opetetaan, että sinne sukille ei tulla noin. Toi vaan pitää kitkeä fudiksesta pois. Ja hei, tässä ottelun tuomari tekee täysin oikeita duunia. Se törkeä taklaus, keltainen kortti käteen ja sitten siitä annetaan myös se punainen kortti. Itkekää vaan, mutta tämä on jalkapalloa. Ja sitten mennään tähän. Tätä me suomalaiset ei osata. Opetelkaa jumalauta juniorit tämä. Selkeä rike rangaistusalueella, mutta nuoruuden toivossa lähdetään taistelemaan siitä pallosta. Hoetaan sitä mantraa, että kivii taskuu, kylmätään käännän. Ja siitä käännytään sitten 7 vastustajaa kohti ja jätetään se pilkku ottamatta. Opetelkaa merkkaa ne virheet. Urheiluneliöasioissa ota yhteyttä markkumutanen.com.